aamu sisälläin. Se minkä sai mun isältäin. Täällä hallin hiekasta nous. Jalkapallo kenttien superbonus. Otteluennakkoa KPV Musa-otteluun. Meillä on haastattelussa Aku Ahokangas, Stanley Amusi ja Niklas Vidjeskog. Aku, miltä tuntui sunnuntaina päästä vihdoin pitkän tauon jälkeen pelaamaan? Tuntui tosi hyvältä ja vähän jännitty, mutta ihan hyvinhän se meni. Minkälainen sun oma kunto on tällä hetkellä? Polvi kunnossa? Polvi on kunnossa ja henkisesti kaikki hyvin ja fyysisesti. Minkälaisia haaveita tai ajatuksia sulla on sun tulevaisuuden osalta futispelaajana? Tulevaisuudesta mä en oikein osaa sanoa vielä mitään. Mennään hetki kerrallaan ja eletään hetkessä. Ajatukset varmaan kuitenkin siinä on, että jalkapallon pelaaminen jatkuu edelleen. Todellakin. Yes. Mikä se on muuten hei sun lempipaikka kentällä? Että silloin kun ensimmäisen avauksen teit sarjassa, niin pelasit silloin puolustajana ja nyt sitten olit hyökkäämässä tuolla, että ihan päästä päähän. Lempipaikka on laitopakki. Siellä mä tykkään pelata. Sieltä löytyy. Sitten vielä, hei, tulevana viikonloppuna kuka tekee avausmaali? Okei, Akku Vettä. Okei, tekee. Okei. Aku, kiitoksia. Kiitos. Stanley. Hey Stanley, how are you feeling today? Yeah, I'm good. Much better today. Yeah. Great win against MP last Sunday. How did the guys feel in the dressing room after the game? First of all, let me say we are happy we won the game. Yeah. But not really the best atmosphere in the room because we were expecting to do more, you know, in the game. So. Okay, so there's plenty of hunger to go on to against Musa then. 100%. All right. What are your thoughts about the season so far? It has been a whirlwind up and down all the time, but now things are finally clicking and going well. Yeah, in the beginning of the season, I think we lost a lot of things, you know, the focus and everything in the training. But after the few changes, everything was good. The motivation was really high. The training intensity was really, really good. So everything has clicked. Yeah, now everything is perfect. Yeah, looking good. What are your thoughts about the upcoming opponent, Musan Salama? For me, I'm not thinking too much about the game. I don't think the players are like in any kind of, how would I put it, like, we just want to go there, do the things we do, play the game. We lost last time in their home. I think it's more like payback time for us, I think. Yeah, sounding good. Have to say that you and Harris have been the rock in the defense for the KPV this season. How do you feel playing with him? Yeah, from last season I saw him playing because I was playing in the opposite team. Yeah. Before I came here, I called him. I was like, yeah, bro, we're going to do this together this season. So I don't think it's just about both of us. I think it's collective, the whole team, working together. So it's what makes the game go away. Sounds good. Who do you think is going to score the first goal for KPV this weekend? Aku said, okay. What are your thoughts? I wouldn't say okay again. I would say Kristen. Okay. We will have to wait and see. Okay. Yeah. Stanley, thank you. And now over to Nikke. Nikke, uusi viikko, uusi vastustaja eessä ja Musa on ollut tosiaan tällä kaudella aika vaikea vastus KPV:lle, niin minkälaisia ajatuksia tämä herättää? Joo, eli meillä oli ollut tosi hankala niitä vastaan pelata ja jotenkin se niiden pelityyli ei jollain tavalla ei hirveän hyvin sovi meille, että ne on pyrkinyt pitämään tempoa alas, me halutaan taas pitää tempoa peleissä ja siellä on paljon rikkinäistä peliä ollut. Me halutaan sen enemmän niin kuin rytmiä siihen peliin ne on aina niin kuin ollut vaikeita niin kuin vastustia meille. Tuossa pelissä Musa pelaa niin sanotusti veitsi kurkulla ja KPV paineettomana, niin sieltä varmasti tulee maukkaita nostoja myöskin tämän aspektin takia. Joo, eli Musahan oli
laskettu ulos jo tuossa muutama kerros sitten, ja nyt ne on taas saanut niin otteestakin todella hyvä peli viimeksi PK:ta vastaan ne pelasi. Nyt ne varmana tuntee, että niillä on vielä niin kuin mahdollisuus tässä sarjassa, eli tulee varmasti niin kuin kovaa meitä vastaan. Meidän pitää siihen pystyä vastaamaan ja sitten taas ottaa niin kuin meidän ne meidän jutut niin kuin esille. Tässä on tosi herkullinen asetelma nyt myöskin, niin kuin Stanleykin tuossa viittasi, että nyt on ehkä se revanssin paikka sitten myöskin, niin lisälatausta ei kyllä varmasti tarvitse hakea kyllä kaukaa tähän peliin. No mä uskon, että kaikki meidän pelaajat haluaa niin kuin voittaa Muson nyt, koska jollain tavalla se oli hyvin katkera se meidän häviö viimeksi niitä vastaan. Et siinä on varmaan revanssi hakemassa kaikki meidän pelaajat. Tullaanko näkemään jotain kokoonpanomuutoksia tulevalle viikonlopulle? No se ei hirveän isoja muutoksia varmana tule, mutta nyt Oke Akpovetan oleskeluluvan kanssa ollaan tarkastelemassa, että meidän pitää laskea ne päivät, milloin se pääsee ja milloin ei. Katsotaan, sitten on vielä Saarinen on loukkaantuneena, Rissan on loukkaantuneena, että varmana 90% ainakin on sama kokoonpano kuin viimeksi. Onko jotain valmentajalla jokerikorttia vielä taskussa? Ei tarvitse paljastaa, että mikä se on, mutta sieltä varmaan saattaa jotain löytyä. Niin, onko valmentajalla yleensä kortteja on taskussa, onko ne jokereita vai onko ne ässiä, sitä ei koskaan tiedä. Että mietitään rauhassa. Ei me olla vielä mietitty niin kuin hirveästi taktiikka siihen peliin, mutta kyllä me lähdetään voittamaan ja lähdetään sillä kokoonpanolla myöskin, millä luullaan tai millä uskotaan, että me pystytään voittamaan se peli. Joukkue kuulostaa tosiaan valmiilta ja nälkäiseltä. Kiitoksia herrat haastattelusta. Ja KPV Musa 16.10. lauantaina kello 15 Kokkolan keskuskentältä. Ja mikäli peliä et näe paikan päältä, katso se ruutupalvelun kautta.